No niin, tervetuloa kaikille Akyn koulutukseen. Mun nimi on Iiris Adenius. Mä toimin Ornamolla eli muotoilualan organisaatiossa juristina ja vastaan meillä esimerkiksi meidän juridisesta jäsenneuvonnasta. Ja tämän päivän aiheena meillä tosiaan on sopimukset ja käydään sopimuksista tänään hyvin tämmöisiä perusasioita läpi. Tämä tosiaan tallennetaan tämä koulutus ja tähän pystyy sitten palaamaan myöskin jälkikäteen vaikka on tiivis paketti tässä tulossa tänään, niin toivottavasti jää vähän aikaa sinne loppuun sitten vielä kysymyksille. Niitä voi tässä esityksen aikana pistää jo esimerkiksi chattiin valmiiksi. Nyt valitettavasti mä en pysty sitä chattia tässä samaan aikaan seuraamaan, kun on tässä esitysmoodissa, palailen sitten niihin, jos tai oman esityksen jälkeen, ja sieltä voi sitten vaikka ehkä Kati kanssa Akystä vaikka sitten huikata, jos siellä on jotakin nyt semmoista erityisesti teknistä tai jotakin muuta semmoista, mikä olisi hyvä esimerkiksi heti siinä tilanteessa, niin käydä läpi, niin sieltä voi sitten rohkeasti linjoilta huikata mulle. Mutta tosiaan tämän päivän aiheena meillä on sopimukset käydään muutamia ihan perusasioita sopimuksista läpi ja esimerkiksi sopimuksen syntyyn liittyvistä asioista, miten tarjous esimerkiksi liittyy sopimusten syntymiseen millaisia esimerkiksi tulkintaperiaatteita sitten sopimuksiin noudatetaan. Sitten käydään läpi myöskin tämmöisiä tyypillisiä sopimusehtoja. Toki sopimukset on aina erilaisia ja aina sieltä löytyy erityyppisiä ehtoja, mutta siellä toki toistuu sitten tietyt ehdot ja ajattelen, että tänään käydään läpi ihan semmoisia tyyppiesimerkkejä ja ikään kuin voidaan katsoa vähän, että mitä nämä erilaiset ehdot tarkoittaa, mitä niissä on hyvä ottaa huomioon. Tosiaan meillä täällä Ornamossa me tehdään erilaisia hankkeita ja sen takia tässä on esimerkiksi myöskin tämä Euroopan unionin rahoittama logo tässä mukana. Tämä on meillä tämä koulutuskokonaisuus osa tämmöistä laajempaa hanketta ja löytyy sitten myöskin muita esimerkiksi hinnoitteluun ja yhteistyösopimuksiin liittyviä koulutuksia sitten ainakin meidän Ornamo-sivulta ja Akyn kautta pitäisi sitten oman jäsenjärjestön kautta löytyy edelleen vielä tallenteita sitten muistakin aihepiiriin liittyvistä koulutuksista, niin pääsee myös sitäkin kautta sitten vielä syventämään tätä omaa osaamista. Ihan hyvin lyhyesti kerron, mikä Ornamo on. Se ei välttämättä ole kaikille tuttu, eli ollaan muotoilijoita edustava asiantuntijajärjestö ja edustetaan pikkasta vajaa 3000 muotoilijaa oikeastaan niin kuin, hyvin eri toimialoilta, kaikilta muotoilun eri toimialoilta. Mutta hypätään tässä kohtaa sitten päivän aiheeseen, eli sopimuksiin, ja tässä mä oon alkuun kerännyt sitten tämmöisen listauksen tämmöisistä erityyppisistä sopimuksista, joita ainakin omalla työpöydällä näen hyvin paljon. Meillä muotoilijoiden sopimustyyppejä, ja toki sillä tavalla niin kuin tyypillisiä myöskin erityyppisissä asiantuntijatöissä ja yrityksissä oleville toimijoille. Myöskin tämän päivän näkökulma totta kai heijastaa pikkasen tämä oma taustani täällä muotoilun kentällä, mutta on pyrkinyt pitämään nämä asiat kuitenkin semmoisena aika yleistasoisina, mutta ehkä semmoinen hyvä vinkkeli tässä on hyvä ottaa huomioon, että olen katsonut näitä ikään kuin semmoisia erityisesti semmoista asiantuntijapalvelua tarjoavan yrittäjän näkökulmasta. Pikkasen ehkä siinä on vähän muitakin näkökulmia, mutta se on niin kuin ollut mulla nyt erityisfokuksena sitten, kun olen rakentanut tätä tämän päivän kokonaisuutta. Ja tämän tyyppiset tosiaan niin kuin,
sopimusnimet ainakin sitten ää, vilahtaa mun työpöydällä säännöllisesti. Se, mitä voisi ehkä nyt nopeasti sanoa sopimusten nimistä, on se, että niillä toki on semmoinen informaatioarvo siinä, että yleensä se kertoo ja indikoi siitä, että mistä tässä sopimuksessa on kyse, minkä niminen sopimus on, mutta sille ei kannata nyt kuitenkaan sitten liiallisesti antaa painoarvoa. Että kyllä se sopimus kuitenkin sitten sen sisällön kautta avautuu ja määrittyy. Ja ehkä semmoinen yksi esimerkki, tämä on nyt sitten suoraan täältä muotoilumaailmasta, on esimerkiksi semmoinen yksi termi, mitä näkee sopimusotsikkona, eli esimerkiksi royalty-sopimus, ja royalty on ikään kuin tapa korvata sitten sitä työtä, ja se voi sitten se sopimuksen sisältö olla hyvin erinäköinen, että jossain tilanteessa on kyse ihan puhtaasta lisenssisopimuksessa, jossakin sopimuksessa on kyse suunnittelusopimuksesta, ja esimerkiksi oikeuksien siirtosopimuksesta, mutta kaikki on ikään kuin sillä samalla termillä. Eli taas sitten se, että se sisältö määrittyy vasta sitten sen sopimuksen lukemisen perusteella. No, tästä on aina tämmöinen tiivistelmä, mistä aina lähden liikenteeseen sopimusten kanssa. Tämä on tämmöinen niin kuin hyvin yksinkertainen määritelmä siitä, että mistä sopimuksessa on kyse. Eli siitä, että sopimus määrittelee sen, että kuka tekee ja mitä, milloin, millä tavalla, ja sitten yleensä minkä tyyppistä korvausta vastaan, ja sitten vielä kuka vastaa ja mistäkin osiosta. No, tämä voi ehkä tuntua sillain suhteellisen yksinkertaiselta asialta ja ehkä vähän itsestään selvältäkin asialta, mutta että aika monesti sitten esimerkiksi kun aloitetaan vaikka käymään läpi, että olisi tarkoitus laatia joku sopimus, vaikka sanotaan nyt yhteistyösopimus, niin sitten voikin olla yllättävän moni näistä asioista sitten vielä aika auki. Ja sitten voisi sanoa tällainen, että sopimus yleensä sitten syventää niin kuin kohta kohdalta sitten näitä kutakin kohtaa. Ja nämä on myöskin semmoisia, että nykyään pystyy esimerkiksi tekoälyllä luomaan aika jo toimivia sopimuspohjia, mitä tietenkin sit aina täytyy käydä tarkasti läpi ja katsoa, että ne on johdonmukaisia, että ne oikeasti soveltuu siihen omaan tilanteeseen. Mutta nämä on ne semmoiset kysymykset, joihin niinku, ei ainakaan pitäisi koskaan antaa tekoälyn vastata, vaan nämä on niitä kysymyksiä, mitä niinku sopimuskumppanien täytyy aina itse pystyä selvittämään. Ja sitten voisi sanoa myöskin näin, että sopimuksen niin kuin laadinnan näkökulmasta, että mitä valmiimpana ja niin kuin, mitä enemmän pureskeltuja nämä kysymykset on, niin sitä helpompi on myöskin sitten esimerkiksi ulkopuolisen, on se sitten juristi tai muu asiantuntija, joka sitten vaikka auttaa siinä sopimuksen laatimisessa, niin on lähteä sitten laatimaan sitä sopimusta, kun nämä kysymykset on niin kuin hyvin mietitty ja pureskeltu. Ja vielä tästä aiheesta, että esimerkiksi just itsellä, että on huomattavasti helpompi lähteä liikenteeseen, kun nämä asiat on vaikka kirjoitettu ihan vaikka ranskalaisilla viivoilla tosi selkeästi yhdelle paperille, kun semmoinen, että olisi joku hirveän pitkä, hieno ja valtava sopimus, ikään kuin joku template ja mallipohja olemassa. Et sitten jos niin kuin just tämä, että soveltuuko oikeastaan tähän tarkoitukseen tämä sopimuspohja ollenkaan, niin sen arviointi tapahtuu ihan näiden hyvin perusasioiden kautta. Ja nämä on myöskin nyt kaikki semmoisia, että näitä käydään sitten, kun käydään niitä sopimusehtoja tuossa vähän myöhemmin läpi erikseen kohta kohdalta, niin näihin kysymyksiin siellä sitten yleensä pyritään saamaan vastauksia. No, toki sitten sopimuksessa on myöskin kyse sitten siitä, että pyritään myöskin jo ennakoimaan sitä, että mitä jos asiat meneekin pieleen, jos ne yhteistyö tai muu toimeksianto, mistä siinä sopimuksessa on kyse, niin ei menekään niin kuin oltiin suunniteltu ja osapuolet olivat toivoneet, niin millä tavalla sitten toimitaan, mitä tehdään, millaisia kompensaatiota, korvauksia, toimenpiteitä siellä sitten odotetaan kultakin osapuolelta.
Ja tämä on myöskin sitten semmoinen hyvä kohta ihan viimeistään. Yleensähän siinä vaiheessa, kun sopimusta laaditaan, niin on käyty jo keskusteluja osapuolten välillä, vähintäänkin nyt just tässä niin kuin tarjousten niin kuin, lähettämisen ja tarjousten läpikäymisen osalta. Mutta tämä on niin kuin semmoinen viimeinen hetki oikeastaan sit pysähtyä ja miettiä ja kirjata ylös, että molemmat osapuolet ymmärtää, mitkä ne omat oikeudet ja velvollisuudet on, ja vastaavasti, mitkä ne toisen osapuolen oikeudet ja velvollisuudet on. Mm, ja ikään kuin se, mun mielestä niin kuin sopimuksessa yksi semmoinen just tärkeä asia on juurikin tämä, että pysähdytään sen asian äärelle, että sovitaan, mitä tehdään, millä tavalla toimitaan, kuka tekee mitä missä vaiheessa ja mitkä ne oikeudet ja velvollisuudet osapuolten välillä on. Eli ihan se semmoinen puhdas niin kuin kommunikaatiorooli niin on aika isossa osassa myöskin. Että onneksi ehkä sitten ainakin oman kokemuksen mukaan niin ison osan sopimuksia ei tarvitse palata myöhemmin, kun asiat ähm, on ikään kuin sitten riittävän selkeästi sovittu ja käyty läpi etukäteen. Mutta sitten semmoisena turvaverkkona se sopimus toimii siellä, että mitä sitten, jos hommat ei toimikaan, niin sitten se on yleensä sitten se hetki viimeistään, kun sitä sopimuspaperia sitten ruvetaan kaivelemaan esiin. Yes. No sitten lähdetään liikenteeseen ihan muutamista tämmöisistä sopimuksiin vaikuttavista periaatteista, mitkä Suomessa vallitsee. Eli lähtökohtana Suomessa on sopimusvapaus ja sopimusvapaus koostuu kolmesta osasta: päätäntävapaudesta, sisältövapaudesta ja muotovapaudesta. Ja käytännössä nämä tarkoittaa sitä, että lähtökohtaisesti osapuolilla on oikeus päättää, solmiiko he sopimuksen vai eikö he solmi. Ja tämä on myöskin ehkä sitten siinä sopimuksen laadintassa ja sen prosessissa semmoinen hyvä huomio, että kyllä se sopimus kannattaa ja se on parasta laatia siinä vaiheessa, kun oikeasti on vielä mahdollisuus päättää, että sitä sopimusta esimerkiksi ei ollenkaan solmita. Et sitten valitettavasti aina välillä näkee niitä, että yhteistyö on itse asiassa aika pitkällä jo, kun sitä sopimusta vielä nyt niin kuin hiotaan ja käydään läpi. Ja sitten voi alkaa olla niitä tilanteita, että jotain on tapahtunutkin siellä ja ei olla enää ihan niin kuin puhtaasti siinä tilanteessa, missä voidaan päättää, että no hei, ei tämä onnistukaan tämä yhteistyö, niin jätetään solmimatta. Eli se kannattaa myöskin ottaa siinä mielessä itselleen, että se vaikuttaa siihen omaan neuvotteluvoimaan, kun pystyy vielä jättämään myöskin sen sopimuksen solmimatta. Mutta ikään kuin näin juridisesti niin tarkoittaa se, että hyvin harvoissa tapauksissa on ikään kuin sopimuspakko, ja ne liittyy tämmöisiin esimerkiksi sähkön tarjoamisvelvollisuuteen tai tämän tyyppisiin tilanteisiin. Mutta voisi sanoa, että tämmöisenä pääsääntönä niin sekä kuluttaja- että elinkeinonharjoittajan näkökulmasta niin on oikeus päättää, solminko vai enkö solmi sopimusta. No, sisältövapaus tarkoittaa sitä, että on taas lähtökohtaisesti hyvin vapaat kädet määrittää, mitä siellä sopimuksessa sovitaan ja minkälaisia asioita siellä on käsitelty. Sitten meillä on pakottavaa lainsäädäntöä, mikä tarkoittaa sitä, että vaikka siellä sopimuksessa selkeästi sanottaisiin, että me toimitaan näin, niin pakottava lainsäädäntö menee sen edelle ja ikään kuin sitten se ei ole osapuolten välillä sovittavissa. Mutta hyvin laajasti tämä sisältövapaus myöskin pätee, ja tämän takia esimerkiksi aina välillä tulee itsellekin näitä, että hei, millainen sopimus meidän kannattaisi tehdä, kun meillä on tämmöinen ja tämmöinen tilanne, kyllä se vastaus melkein aina sitten on, että no semmoinen sopimus kuin mitä te olette sopineet ja mikä siihen teidän tilanteeseen parhaiten sopii. Eli siinä mielessä tämä on aina räätälöintiä sitten. Ja esimerkiksi noissa erilaisissa sopimusmalleissa meiltäkin Ornamolla löytyy meidän omia sopimuspohjia ja varmasti monella muulla liitolla löytyy ainakin joitakin omia pohjia, niin niissä on myös hyvä aina muistaa se, että mikään tämmöinen mallipohja niin ei voikaan oikeastaan soveltua sellaisenaan sit siihen omaan tilanteeseen, että aina täytyy käydä läpi ja räätälöidä sitten tämä. Ja sitten vielä muotovapaus, eli esimerkiksi mitään tämmöistä kirjallisen sopimuksen pakkoa ei ole, kun
niin kuin harvemmin Suomessa, että sitten on kyse esimerkiksi jostakin testamentista tai avioehdosta tai vaikka kiinteistön kaupasta, että näihin liittyy tiettyjä muotovaatimuksia kirjallisuuteen ja esimerkiksi siihen, että kuka siellä on paikalla siinä vaiheessa, kun sitä sopimusta solmitaan, mutta taas se yleissääntö on muotovapaus, eli yhtä lailla suullinen sopimus on pätevä kuin kirjallinen sopimus, mutta toki kirjallisen sopimuksen ehdoton etu on sitten se, että se on huomattavasti helpompi todentaa, että näistä asioista me sovittiin ja tällä tavalla, kun ikään kuin siihen pelkästään suulliseen sopimukseen vedoten. Mutta siinäkin sitten se on ikään kuin lähtökohtaisesti aivan yhtä pätevä, mutta sen todentaminen vaan on huomattavasti haastavampi tehtävä. Ja sopimus voi syntyä esimerkiksi hiljaisesti, eli niin, että toinen osapuoli on tehnyt esimerkiksi tiettyjä työn suorituksia ja toinen osapuoli on niistä maksanut. Ja voidaan katsoa, että tämmöinen ikään kuin vaikka käytäntö on muodostunut, ja vaikka siitä ei minkäännäköistä tämmöistä niin kuin kirjallista tai suullista sopimusta olisi tehty, niin tämmöisellä hiljaisella hyväksymisellä voidaan sitten jossakin tapauksessa katsoa, että sopimus on syntynyt. Yes. Noin. No sitten Suomessa on myöskin tämmöinen sopimusten pitävyyden periaate. Ja tämä on myös hyvin tärkeää muistaa, erityisesti elinkeinon harjoittajien välillä. Ja tämä on ehkä varsinkin sitten, kun on kyse pienemmistä yrittäjistä, se ikään kuin tosiasiallinen asema voi olla, voi olla selkeästi ikään kuin siinä valta-asetelmassa selkeää eroa sen suhteen, että toisella osapuolella on niin kuin selkeästi vahvempi asema kuin toisella, mutta tämmöisissä sopimuksissa lähtökohta on kuitenkin se, että esimerkiksi elinkeinonharjoittajat on mm, tasapainoisessa tai niin kuin yhtä ikään kuin juridisesti sidottuja siihen sopimukseen. Tämä on hyvä muistaa etukäteen taas ennen kuin solmii sopimuksia. Eli sopimukset lähtökohtaisesti pitää, vaikka se sopimuksen noudattaminen olisi epäedullista. Tämän takia sitten kyllä kannattaa kiinnittää huomiota niihin sopimuksiin ja niihin kaiken näköisiin vakuuskohtiin, mitä tänäänkin käydään läpi, koska ne voi sitten olennaisesti vaikuttaa siihen, kuinka kannattava ja kuinka edullinen se sopimus sitten itse asiassa onkaan. No, tähän on olemassa poikkeussääntö, eli tämmöinen sopimuksen kohtuuttomuuteen vetoaminen. Ja jos tähän kohtuuttomuuteen vetoo, niin siinä arvioidaan nyt sitä koko oikeustoimen sisältöä, osapuolten asemaa sitä sopimusta tehtäessä ja sekä sitten myöskin näitä sopimuksen solmimisen jälkeen vallinneita olosuhteita ja muita sit asiaan vaikuttavia seikkoja. Eli tämmöinen poikkeussääntö kyllä sitten tähän sopimuksen pitävyyden periaatteeseen on olemassa. Mutta se, mikä tässä on hyvä muistaa, on se, että voi hyvin olla, että joutuu esimerkiksi sitten oikeusteitse hakemaan tätä sopimuksen kohtuullistamista. Eli mikään semmoinen helppo ja kätevä tapa tämä ei ole sitten siihen sopimuksen muuttamiselle. Ja tässä semmoisena ehkä sitten vinkkinä voisi sanoa sen, että kannattaa ainakin nyt sit muistaa se ja huomioida se, että siitä sopimuksesta pääsee sillain kohtuullisessa ajassa sitten eroon tai sen pystyy päättämään sen sopimuksen, että jos tämmöinen tilanne kävisi, että se sopimus ei ole enää kannattava ja sen noudattaminen on epäedullista, niin viimeistään sitten sen sopimuksen päättämisen kautta siitä sopimuksesta pääsisi eroon. Yes. No, mitä lakeja sitten sopimuksiin sovelletaan? No, on olemassa lakeja, joita voisi sanoa, että melkein aina sopimuksiin vaikuttaa. Oikeustoimilaki ja kauppalaki on semmoisia aika tyypillisiä. Ja sitten riippuen nyt pikkasen sitten tilanteesta, niin kuluttajasuojalaki, vahingonkorvauslaki, kilpailulaki hyvin voi vaikuttaa sitten sopimukseen. Ja sen lisäksi elinkeinotoimilaki, osakeyhtiölaki tai muut ikään kuin yritysmuotoon liittyvät lait ja sitten toisinaan myöskin esimerkiksi työsopimuslaki vaikuttaa. Eli joskus voi olla sitten niin, että katsotaankin, että kyseessä ei vaikka olekaan tämmöinen freelance-sopimus, vaan sitten tämä sopimussuhde täyttääkin itse asiassa
työsopimuksen kriteeristön ja kyseessä onkin työsopimus. Erilaiset lait vaikuttaa sopimuksiin ja siihen, miten niitä sopimuksia sitten tulkitaan ja millaisia taas oikeuksia ja velvollisuuksia osapuolilla on. Ja tämä on myöskin sellainen, että ikään kuin varsinkin sitten kun jos ollaan Suomessa toimitaan Suomen lain alla, niin tarkoittaa sitä, että ihan kaikkea ei tarvitse aina sinne sopimukseen kirjata, että jos halutaan mennä vaikka lain periaatteiden mukaisesti, niin niitä asioita ei tarvitse kirjata erikseen sinne sopimukseen. Joskus on tullut tämmöisiä vaikka kyselyjä, että on aiheutunut vaikka jotakin vahinkoa sitten sopimuksen aikana, toinen osapuoli on aiheuttanut vahinkoa ja sitten on vaikka herännyt huoleen, että nyt ei olekaan sopimuksessa mainittu mistään vahingonkorvausvelvollisuudesta, että onko tässä nyt mitään tehtävissä, niin kyllä on, että sitten on just vahingonkorvauslaki, joka määrittää ihan automaattisesti näitä asioita. Ja tyypillisesti se, mitä sopimuksissa esimerkiksi vahingonkorvauslakiin liittyen, niin määritellään, niin onkin itse asiassa rajoitteita. Eli nämä tietyt lain perusperiaatteet siellä ovat voimassa näitä periaatteita ei välttämättä ole pakko kirjata. Toki sitten osa saattaa halutakin kirjata tiettyjä periaatteita sinne esimerkiksi siitä syystä, että jos laki muuttuu, niin halutaankin, että noudatetaan kuitenkin sitten näitä tämän hetken lain määräyksiä. Mutta tosiaan välillä pystyy tekemään sitten suhteellisen kevyestikin sopimuksia, kun sitten jätetään aika paljon sinne sen varaan, mitä laki näistä asioista määrittää. Ja nyt tässä meillä on tämmöinen tiivis tunnin aika, niin ei kerätä hirveästi käymään esimerkiksi tämmöisiä erilaisia vakioehtosopimuksia, mutta että esimerkiksi just tämmöisessä asiantuntijatyössä niin semmoinen hyvin hyödynnetty, hyvin käytetty tämmöinen vakiosopimusehtopohja on esimerkiksi nämä KSC 2013, eli konsultti- ja suunnittelutoiminnan yleiset sopimusehdot. Niihin kannattaa tutustua. Sinne voi ostaa semmoisen lisenssin, se on aika edullinen muutaman kympin maksava lisenssi ja siinä on niin kuin jo valmiiksi ikään kuin sitten just nimenomaan vaikka sitten konsultti- ja suunnittelutoimintaan tehdyt ikään kuin sopimusehdot. Ja ne on myöskin aika hyvin hyväksytty markkinoilla, että ne tunnetaan hyvin, niin sekin voi sitten helpottaa välillä niitä sopimusneuvotteluja. No sitten mennään siihen, että milloin sopimus syntyy. No lähtökohtana on toki se, että osapuolten, jotka solmii sopimuksen, niin täytyy olla oikeustoimikelpoisia. Luonnollisen henkilön osalta tämä nyt vaikuttaa ennen kaikkea siihen, että henkilö on ikään kuin on kykenevä edustamaan itseään ja on esimerkiksi täysi-ikäinen. Mutta sitten ehkä ennen kaikkea nyt tässä yhteydessä voisi ajatella, että täällä oikeustoimikelpoisuudella viitataan oikeushenkilön oikeustoimikelpoisuuteen, eli esimerkiksi sitten vaikka perustettavaa yritystä niin kun siitä vinkkelistä katsoen, niin missä vaiheessa sitten esimerkiksi ja minkä tyyppinen yritys on kykenevä tekemään itseään sitovia sopimuksia. Eli esimerkiksi osakeyhtiö on oikeushenkilö, joka edustaa täysin itseään, mutta sitten monet tämmöiset henkilöyritykset, niin nimikin jo viittaa siihen, että siellä on sitten kuitenkin joku luonnollinen henkilö, joka vastaa sitten niistä toimista. Ja toki esimerkiksi sitten se, että kenellä on nimenkirjoitusoikeus sitten sen yrityksen puolesta. Mutta sitten kun mietitään tätä, että missä vaiheessa se sopimus syntyy, niin tämä on tosiaan tämmöinen ihan laista tuleva määritys siitä, että milloin sopimus syntyy, ja sopimus syntyy, kun annettuun tarjoukseen on saatu hyväksyvä vastaus. Ja tämä on tärkeä nyt juurikin sitten siinä vaiheessa, kun esimerkiksi antaa tarjouksen. Jos ei siihen sitten itse täsmennä, ja tämä on taas sellainen asia, minkä voi
sopia toisin. Eli voi sopia, että tämä tarjous ei kuitenkaan vielä sellaisenaan tai tarjouksen hyväksyminen ei johda suoraan sopimukseen, vaan vaatii sitten vielä erillisen sopimuksen laatimisen. Sen voi esimerkiksi näin kirjata sinne niin kuin tarjoukseen. Mutta jos ei sellaista kirjausta siellä ole ja on tarjouksen antanut, niin ikään kuin sen tarjouksen hyväksyminen sitten jo sellaisenaan tarkoittaa sitä, että sopimussuhde on syntynyt sen laajuisena kuin se, mitä siitä tarjouksesta ilmenee. Toki siellä yleensä sitten jää aika paljon kysymyksiä vielä sitten sen tarjouksen ulkopuolelle. No nyt jos käy niin, että toinen osapuoli antaa tarjouksen ja toinen sitten siihen sanoo, että no muuten ihan hyvä, mutta nämä ja nämä asiat pitää vielä muuttaa tällä tavalla, niin silloin on sitten taas juridisesti kyse uudesta tarjouksesta. Ja sitten jos tämä alkuperäinen tarjouksen tekijä sitten sanoo, että tämä sopii, niin siinä vaiheessa sitten se ää, sopimus sitten vasta syntyisi. No niin kuin sanottu, niin voidaan sopia se, että sopimus syntyy esimerkiksi vasta kirjallisella sopimuksella. Eli voidaan neuvotella, voidaan sopia näin, että tässä voidaan neuvotella ja heitellä vaikka kaiken näköisiä erilaisia tarjouksia, mutta vasta sitten allekirjoitettu sopimus on se varsinainen sopimuksen syntyhetki. No sitten on erilaisia sopimusmuotoja. Ehkä tuosta nyt nostaisin just vaikka tuon puitesopimuksen, että se voi olla just vaikka asiantuntijatyössä semmoinen helppo tapa sopia niistä yhteistyön raameista, ja sitten ikään kuin sitten hyvin täsmällisesti voidaan määrittelemällä se selkeä työ ja sille hinta, niin sitten ryhtyä ikään kuin sit siihen varsinaisen työn suoritukseen aika nopeallakin aikavälillä, kun tällä puitesopimuksella on jo määritelty sitten ne niin kuin yleiset raamit sille yhteiselle tekemiselle. No, tässä vielä nyt tämmöinen kuvaus pikkasen sitten tästä ähm, mm, sopimuksen syntymisestä. Mm, Tosiaan just sitten, että jos ton tarjouksen jo heti suoraan hyväksyy, niin siinä kohtaa sitten se sopimus syntyy. Ja toki sitten on hyvä muistaa just tämä, että se sopimus tyypillisesti elää, eli siellä sitten, varsinkin jos on pidempi sopimussuhde, niin siellä esimerkiksi saatetaan vaikkapa sitten sähköpostilla sopia asioista eri tavalla, ja voidaan katsoa, että sitten ikään kuin ne uusimmat sopimukset sitten ovat se osapuolten välinen tahtotila. No, tämä on taas sellainen asia, mikä voidaan vaikka siellä sopimuksessa sitten määrittää näin, että vaan kirjallisella muutoksella sopimukseen voidaan sopimusta muuttaa. Ja tämä on ehkä semmoinen, että jos on pieni yrittäjävetoinen yritys, niin sitten voi olla ihan järkevääkin, että siinä voidaan joustavasti sopimusta muuttaa esimerkiksi niillä sähköpostikeskusteluilla, mutta sitten taas jos on isompi organisaatio, niin tyypillisesti sitten siellä niin kuin esimerkiksi yritys haluaa, että kun se sopimus on solmittu, niin se on se sopimussisältö, ja siellä ei voi esimerkiksi yksittäinen työntekijä ei pysty sitten omilla sähköpostikeskusteluilla sitten kuitenkaan muokkaamaan sitä varsinaista niin kuin sopimuksen sisältöä, niin nämä on niin kuin ihan hyvä ottaa huomioon ja miettiä just siihen omaan tilanteeseen niin kuin järkevä ratkaisu, että onko siellä ikään kuin sitten se semmoinen ketterämpi vai semmoinen ehkä sitten jotenkin tietyllä tavalla sitten semmoinen jämptimpi tapa sitten ja ehkä semmoinen, että siellä pysyy sitten just isossa organisaatiossa ehkä sitten helpommin käsissä se, että mikä se sopimuksen sisältö sitten onkaan. No tässä vielä tämmöinen vähän niin kuin tarjouksen tekijän nopea muistilista, eli mitä siinä tarjouksen laatimisvaiheessa olisi hyvä huomioida. No siellä on hyvä katsoa just tämä, että miten ja millä tavalla se työ tietysti on määritetty siellä esimerkiksi niin, että onko siellä sitten ihan puhtaasti kyse siitä, että tarjotaan tietty määrä vaikka omaa aikaa tietyllä hinnalla, vai onko siellä esimerkiksi sitten joku selkeä lopputulema, mitä sitten tarjotaan. Ja sitten mitä siellä ainakin kannattaa olla, niin on semmoiset yleiset just laskutushinnoitteluperiaatteet ja esimerkiksi maksuehdot. Varsinkin jos ne maksuehdot on semmoisia, että ne on niin kuin etupainotteisia, niin ne on hyvä sitten jo olla tarjousvaiheessa määriteltynä. Sitten jos on kyse minkään tyyppisistä esimerkiksi aineettomasta omaisuudesta, eli esimerkiksi tuotetaan joku sisältö, niin
miten sen omistusoikeudet tai käyttöoikeudet määrittyy. Taas nämä voi esimerkiksi just määritellä siihen tarjoukseen tietyllä tavalla, niitä voidaan täsmentää sitten myöhemmin, mutta ikään kuin se, että jos on tietyn hinnan antanut, niin sitten on sille selkeä joku myöskin vaikka sitten vastinpari siellä sen suhteen, että miten laaja oikeuksia asiakas saa. Ja sitten semmoinen ehkä tärkein tai semmoinen hyvä viimeinen muistikohta sinne tarjoukseen on sitten se, että muistaa laittaa sille tarjoukselle voimassaoloajan, koska jos ei sitä laita, niin sitten se on lain mukaan kohtuullisen ajan voimassa ja se kuinka pitkä se kohtuullinen aika sitten voi olla, niin se on taas tulkintakysymys, joka voi olla yllättävänkin pitkä. Joo, no sitten on vielä hyvä. Tosiaan toi käytiinkin jo läpi, että sitten kun se tarjous on hyväksytty, niin tyypillisesti sitten se johtaa sopimuksen solmimiseen, ellei sitä selkeästi siellä sitten mainitse tarjouksessa, että vaatii vielä erillisen sopimuksen. Mutta sitten yksi semmoinen hyvä ähm, tapa on se, että sitten selkeästi erottaa sitten, että missä kohtaa kyse on ideonnista ja missä kohtaa niin kuin siitä tarjouksesta. Eli joskus nämä voi mennä sitten vähän sekaisin, että siinä vaiheessa kun pyydetään tarjousta, niin pyydetään jo ideoita ja sitten alkaa mennä jo ikään kuin sinne työn suorituksen puolelle. Ja jos vaikka sitten päädytäänkin siihen, että asiakas ei otakaan sitä, ei hyväksykään tarjousta, mutta lähtee vaikka hyödyntämään sitten niitä ideoita sitten, mitä siinä tarjousvaiheessa on esitetty, niin nämä voi olla hankalia tilanteita ja näitä suojaamaan, niin esimerkiksi tuommoinen salassapitosopimus sitten esimerkiksi niitä ideoita kohtaan, niin voi olla hyvä, jos ei siellä vielä mitään muuta sopimusta ole taustalla. Sitten voi olla jossakin tilanteessa ihan järkevää tehdä tämmöisiä aie- tai esisopimuksia, eli ei vielä päästä ihan siihen varsinaiseen sopimukseen. Nämä ehkä liittyy erityisesti tämmöisiin isoihin sopimuskokonaisuuksiin, mutta lähdetään jo hahmottamaan sitten niitä sopimuksen raameja tämmöisen aie- tai esisopimuksen kautta. Niin jes, suullista ja kirjallista tuossa jo käsiteltiinkin. No sitten vielä näistä sopimuksen tulkinnasta, eli sitten siinä vaiheessa, kun sopimus on olemassa ja varsinkin sitten, jos siihen liittyy jotakin epäselvyyksiä, niin millaisessa järjestyksessä sitten sitä sopimusta tulkitaan, niin pakottava laki menee aina edelle, ja tämä on semmoinen toki, mitä ei voikaan muuttaa sitten sillä sopimuksella, tämä on aina se ykkönen, sen jälkeen sitten katsotaan just tätä sopimusta, mikä osapuolen välillä vallitsee. Jos ei sopimus sano mitään, niin sitten katsotaan, onko joku käytäntö, mikä on vakiintunut osapuolten välillä. Jos ei semmoistakaan ole siellä katsottavissa, niin sitten voidaan katsoa ihan alalla vallitsevaa kauppatapaa. Ja jos ei sellaistakaan ole, niin sitten tosiaan mitä tahdonvaltainen laki asiasta sanoo. Ja yksi semmoinen, mikä on myös hyvä huomioida, tuossa olisi ehkä vielä lisätä, että tosiaan sitten tätä voi jonkin verran sitten itse tätä tulkintajärjestystä pois lukien tuo pakottavan lainsäädännön ensisijaisuus, niin myöskin siellä sopimuksella sitten määrittää. Mutta yksi myöskin semmoinen sopimuksen tulkintaan liittyvä seikka, mikä on hyvä muistaa, on toi, että kuka on sopimuksen laatinut. Ja jos on jotakin epäselvyyttä esimerkiksi johonkin sopimuskohtaan liittyen, niin katsotaan laatijan vahingoksi. Eli sillä, että vaikka jonkin asian ilmaisee epäselvästi sopimuksessa, niin sillä ei voi itselleen mitään hyötyä sitten saada. Ja senpä takia sitten siitäkin syystä on sitten hyvä, että asiat on mahdollisimman selkeästi ja täsmällisesti siellä määritelty. Semmoinen ehkä perinteinen juridinen jargonia, missä on niin kuin hyvin pitkiä lauseita, missä on just pyritty niin kuin kaikki asiat ratkaisemaan siinä yhdessä lauseessa, niin on toki niin kuin yksi tapa, mutta sitten niin kuin itsekin monesti näen ihan semmoisia niin kuin osapuolten itse laatimia, missä on vaikka hyvin selkeästi, että ne on jaettu eri osiin ne asiat, ja on vaikka joku pääsääntö ja sille olemassa olevat jotkut sitten poikkeukset, sillä niin kuin hyvällä äidinkielellä pääsee ja semmoisella yleisellä selkokielisyydellä niin pääsee kyllä hyvin pitkälle sitten kyllä sopimusten osalta. Joo, ja toi ehkä vielä tuohon just aikaisempaan, missä puhuttiin esimerkiksi niistä ideoinneista, niin tämä salassapidon huolehtiminen niin kuin hyvissä ajoin on tärkeä asia. Eli jos
ei ole vielä kyse mistään sopimuksesta, mutta siellä jo vaihdetaan aika pitkällekin meneviä tietoja, vaikka osapuolet vaihtaa sitten, ei välttämättä niitä ideoitakaan, vaan voi olla jotakin omista tuotteista ja tekemisistä ja vaikka omaan vaikka asiakkaisiin ja siihen omaan talouteen liittyviä asioita, niin sitten on tärkeää siellä, että siellä on huolehdittu salassapidosta. Mutta nyt meillä on tosiaan tänään aika tiukka aikataulu, niin mennään näihin yleisiin sopimusehtoihin nyt sitten seuraavaksi. Eli katsotaan tämmöisiä, tähän jaottelin muutamia tämmöisiä yleisesti sopimuksissa löytyviä ikään kuin otsikkotason sopimusehtoja. Katsotaan näitä tänään tässä tällainen aika pikaisella tahdilla. Nämä kalvot saatte jakoon, eli täällä on nyt sitten enemmänkin asiaa näissä dioissa, mitä keretään nyt ihan tässä kohtaa katsoa. Meillä on ehkä nyt voisi ajatella, että tuommoinen pikkasta vajaa parikymmentä minuuttia käydään nämä läpi, niin keretään sitten vielä jättää hiukan aikaa myöskin kysymyksille. Mutta tässä on tosiaan nyt tämmöinen tietynlainen jaottelu. Mä jaottelin näitä nyt vähän tällainen, että varsinkin sitten jos laatii itselleen tämmöisen oman sopimuspohjan, niin ähm, tässä on niin kuin kaksi eri puolta, kaksi eri osaa, missä sitten ähm, toinen on ehkä semmoinen, tai sanotaan, että nyt tässä tämä vasemmanpuoleinen puolisko, missä on nämä osapuolet, sopimuksen suoritus, tausta, tarkoitus, kohde, maksuehdot ja voimassaoloehdot ja sitten nämä osapuolten väliset oikeudet ja vastuut, niin semmoinen, mikä useimmin vielä vaihtuu ikään kuin sopimuskohtaisesti. Ja sitten tällä toisella puolella on sitten näitä esimerkiksi immateriaalioikeudet, salassapito, kilpailukielto, virhetilanteet, irtisanominen ja purkamisehdot, vastuurajoitukset ja sitten tämmöiset muuttamistapaan liittyvät ehdot ja muut vakioehdot, niin ne on ehkä semmoisia, että sitten niitä voi päästä niin kuin ikään kuin sitten vähemmällä muuttamisella, mutta ne on aina tapauskohtaisesti, ei voi nyt sillä niin kuin sanoa mitään tämmöisiä aina periaatteita, mutta sitten vähintäänkin sitten tuolla se, että mikä se sopimuksen ihan ää, ää, varsinainen suoritus on, mitkä ne osapuolet on ja mitkä ne maksuehdot on, niin ne on ainakin semmoisia, mitkä tulee sitten vaihtumaan, vaikka olisi niin kuin hyvin semmoinen selkeä paketti, mitä vaan asiakkaalta toiselle sitten toteuttaa ja tarjoaa. Yes, hyvä. No lähdetään liikenteeseen tästä sopimuksen osapuolista, taustasta ja tarkoituksesta. Osapuolista nämä on ehkä nyt semmoinen, menee niin kuin, aika yleensä ihan helposti siellä osapuolen puolet täyttävät sitten tietonsa. Ehkä just tässä hyvä kiinnittää huomiota tässä kohtaa, niin siihen just, että siellä on oikeasti semmoinen henkilö, jolla on nimenkirjoitusoikeus, niin myöskin sitten sitä sopimusta allekirjoittamassa ja sitten jos on vaikka asiakkaana joku konsernirakenne, niin hyvä vielä varmistua just nyt siitä, että kuka se varsinainen asiakas, kuka se maksaja on ja voi olla, että joskus sitten se ikään kuin taho, jonka kanssa tehdään niitä töitä, voi olla vaikka sitten toinen, niin tämä on semmoinen hyvä hahmotus tässä kohtaa, että kuka se varsinainen sopimusosapuoli jolla tässä nyt on. Ja ihan hyvä hetki esimerkiksi tarkistaa sitten esimerkiksi maksukykytilanne. Tausta ja tarkoitus. Tämäkin on yleensä semmoinen, mikä helposti saattaa ja nopeasti ikään kuin ohittaa niin, että voi olla, että siellä lukee jotain hyvin yleismalkasta, voi olla toisena ihan okkin, mutta täällä voi ihan kivastikin ja aika paljonkin vaikuttaa kyllä sitten esimerkiksi just siihen sopimuksen tulkintaan, että siellä voi semmoisia niin kuin esimerkkejä, mitä sinne voi hyvin laittaa, niin on just semmoiset taustatiedot, että jos vaikka toinen on jo valmiiksi tehnyt jonkun valmiin tuotteen tai kehittänyt jonkun ja nyt sitten on tarkoitus, että asiakas ottaa sen käyttöön ja vaikka siihen räätälöidään jotain lisäosaa, niin tämä voi olla sellainen hyvä, mikä voi siellä taustassa esimerkiksi käydä läpi, niin jos tulisi esimerkiksi jotakin kysymysmerkkiä siitä, että kuka nyt omistaa mitä tai kenellä on yksin oikeuksia mihinkin osaan, niin se voi helpottaa tavallaan sitä, että no hei, meillähän oli jo tässä selkeästi käyty läpi, että tässä tuodaan tämmöinen joku yleinen osa ja sitten siellä on erikseen joku räätälöity osa, eli jos siellä sitten muuten, vaikka ne on vähän epäselviä ne ehdot siitä, että kuka omistaa mitä ja kenellä on yksin oikeus mihinkin, niin se voi helpottaa, että nämä kannattaa kyllä silloin katsoa tämäkin kohta ihan tarkasti
tarkasti läpi. Ja sitten se just auttaa siihen myöskin ulkopuolisen siihen sisäänpääsyyn, että mistä tässä sopimuksessa on kyse. Että onko tässä nyt kyse siitä, että ollaan tehty jo vuosikausia yhteistyötä ja nyt itse asiassa kirjoitetaan ylös sitten, meillä muuttuu käytännöt tai että sitten voi olla ihan tämmöinen, että ei ole mitään ikään kuin siellä pohjalla, vaan ihan toinen tuottaa palvelua, toinen haluaa sitä ostaa. Että se voi olla sitten ihan semmoinen hyvin yksinkertainenkin. No tuosta vielä sen nopeasti mainitsen, että monesti täällä alussa saatetaan viitata erilaisiin liitteisiin ja yllättävän usein sitten käy niin, että joku liite sieltä unohtuu. Eli voi olla esimerkiksi niin, että sopimuksen kohde on merkitty tarjouksessa, no sitten sitä tarjousta ei sitten olekaan sinne sopimukseen niin kuin määritelty, vaan se löytyy sitten vain jonkun sähköpostista. No tämä on taas nyt sitten, että sitten ehkä isommissa yrityksissä se sitten voi kostaantua, että no kenenkäs sähköpostissa se mikäkin tarjous ja mikä versio siitä tarjouksesta nyt sitten olikaan. Että kannattaa muistaa vaan laittaa sitten vielä sinne sopimuksen perään ne liitteet, jotka siihen liittyy. Yes. No sitten se ikään kuin se sopimuksen ihan pihvi, eli sopimuksen kohde ja nämä osapuolten väliset oikeudet ja velvollisuudet. No tässä nyt sitten ei voi oikeastaan nyt liikaa painottaa sitä, että nämä kannattaa määritellä tarkasti ja tähän kannattaa käyttää niitä omia resursseja ja omia paukkuja niin sanotusti, että on niin kuin miettinyt ja katsonut nämä selkeästi läpi. Ja toki nyt tässä vaikuttaa paljon se, että mistä siellä on kyse, että ostetaanko siellä vaan aikaa, asiakas ostaa nyt vaikka freelancerilta aikaa ja määritellään siinä yhteistyön sitten edetessä se, että mikä se työn sisältö on ja näin, vai onko siellä, että okei, me ostetaan nyt ihan selkeä valmis paketti, että lopputulemana pitää olla tämmöinen ja tämmöinen ja tämmöinen asiakirja tai vaikka esimerkiksi tämmöinen brändi-ilme tai mikä se sitten onkaan siellä ja voi olla niin kuin hyvin pitkällekin menevää vaikka prosessisuoritusta, mikä voi olla siis ihan kuitenkin yksinkertaisuudessaan semmoista, että on vaikka sanottu, että toimittaja tuottaa vaikka 8 erilaista ideaa, mistä asiakas valitsee 3 jatkokehitykseen ja näistä 3 sitten otetaan yksi, josta sitten tehdään vaikka just joku brändi-ilme ja sen pohjalta sitten luodaan vielä vaikka lista kaikista erilaisista asioista, mitä se sitten se lopullinen toimitus sisältää. Ja sitten on niin kuin hyvä määrittää aina siellä just sitten nämä aikataulut sitten sille, että missä ajassa sitten mikäkin vaihe suoritetaan ja mitä siellä sitten kummankin osapuolen väliset sitten nämä vastuut on. Ja tässä oikeastaan sitten kanssa just tätä vielä, että tämä tämmöinen niin kuin vaiheistus voi olla monesti aika järkevä ja niin sitten käydä läpi se, että mitä esimerkiksi siihen palvelun ää, tota, toimittamisen sisältyy, mitä siihen ei sisälly, mikä se lopputulema taas vaikka vaiheelta on. Ja ihan tämmöisiä niin kuin hyvin käytännönläheisiä, että missä muodossa vaikka joku dokumentti sitten lähetetään ja toimitetaan. No, aika tärkeä on myöskin just tämä asiakkaan velvollisuudet, eli mitä siltä asiakkaalta täytyy saada, jotta se työn suorittaja pystyy sen oman työnsä suorittamaan. Nämä on myöskin tärkeää siellä sitten määrittää sopimuksessa hyvin selkeästi. Ja sitten just vaikka nämä tämmöiset hyväksymisprosessit ja menettelyt, eli vaikka missä ajassa asiakkaan pitää sitten valita sieltä annetuista ideoista sitten se seuraava jatkokehitykseen. Ja sitten on niinku semmoiset, hyvä olla semmoiset selkeät prosessit, että okei, että vaikka sitten just, että mitä sitten, jos mitään ei kuulukaan asiakkaasta, niin onko se automaattisesti hyväksytty vai miten siellä sitten miten se prosessi etenee. Joo, ehkä mennä nyt tuohon tuotteeseen nyt tänään sen tarkemmin. No sitten on tosiaan nämä osapuolten velvollisuudet, tärkeä siellä määrittää sitten sekä tämän toimittajan velvollisuudet että asiakkaan velvollisuudet. Ja just tuossa äsken mainitsinkin, että ne tietenkin sillä asiakkaan näkökulmasta se on yleensä se, että asiakas maksaa sitten toimittajalle siitä jonkinnäköistä palvelun tai tuotteen suorituksesta ja toimituksesta, mutta siellä voi olla aika paljonkin voi olla tätä tämmöistä, että asiakkaan täytyy kuitenkin sitten antaa sitä inputtia ja osallistua erilaisiin kokouksiin ja olla ihan aktiivisesti mukana, jotta se työn suorittaja pystyy sitten sen oman työnsä suorittamaan, niin nämä on niin kuin tai hyvä käydä selkeästi sitten sopimuksessa läpi. Ja sitten just, että onko siellä jotakin sitten laadullisia
kriteerejä, mitä on hyvä huomioida. Ja tässä kohtaa sitten molempien osapuolten on tärkeää niin kuin käydä läpi se, että on myöskin sitten niin kuin ne riittävät resurssit näiden eri velvoitteiden suorittamiseksi. Ja taaskin nyt ehkä sitten just se kohta, missä se helposti voi unohtua, on just se, ehkä se asiakkaan puoli, että siellä on esimerkiksi sitten, jos on vaikka joku yhteyshenkilö, jonka tehtävänä on sitten sitä työtä esimerkiksi niin kuin valvoa ja käydä läpi, niin semmoinen resurssi sitten on oikeasti siellä olemassa. Joo. Ja näillä niin kuin, tällä kohdassa, missä määritellään nämä velvollisuudet ja oikeudet, niin tällä on myöskin ihan merkittävä vaikutus siihen, kun esimerkiksi arvioidaan sitten erilaisia sopimusrikkomuksia, niin nämä kannattaa siinäkin mielessä olla selkeästi ja tarkasti määriteltynä. No sitten tietenkin nämä oikeudet, ja nyt tyypillisesti sitten on sillä työn suorittajalla niin oikeus saada se jonkinnäköinen korvaus ja asiakkaalla sitten saada se työn suoritus, lopputulema, tuote, mikä siellä onkaan sitten kohteena. Ja yleensä tässä on niin kuin hyvä vielä vähän heijastaa sitä, että vastaako nämä niin kuin toisiaan ihan siitä vähän niin kuin voi katsoa semmoiselta peilikuva-ajattelulta, että vastaako asiakkaan oikeudet toimittajan velvollisuuksiin ja toisinpäin, mutta sitten myöskin toinen on semmoinen vielä, että onko nämä niin kuin tasapainossa. Eli hyvä sopimus on aina tasapainoinen sopimus. Niin vielä katsoa nyt sitä, että onko ne niin kuin sopusuhdassa sitten toisiaan nähden nämä oikeudet ja velvollisuudet. Ne voi ehkä sitten voi helposti käydä niin, että ne voi alkaa ihan tasapainoisina, mutta siinä sitten sopimusneuvottelujen aikana sitten alkaakin kasautua toiselle aika paljon niitä, tai voi tulla toiselta osapuolelta niin kuin valmis sopimuspläjäys, missä onkin sitten aika epäsuhtaiset ne oikeudet ja velvollisuudet eri osapuolten välillä, niin tähän kannattaa kiinnittää huomiota ja just vaikka tarvittaessa sitten käyttää asiantuntija-apua sitten vielä siinä arvioinnissa. Mutta tosiaan tämä on niinku se kohta, nämä oikeudet, velvollisuudet ja ikään kuin se ihan työn suoritteen ja kohteen määritteleminen, niin ne, mihin niin kuin kannattaa käyttää selkeästi sitä omaa aikaa ja omaa ajattelua, että ne on siellä käyty hyvin selkeästi läpi ja myöskin ulkopuolinen niin kuin taho pääsee sisälle siihen, että mistä tässä on kyse. No sitten toinen tärkeä ja yleensä melkein aina sopimuksessa löytyvät kohdat, hinnat ja maksuehdot kohdat. Nyt tässä aikataulussa käydään nämäkin tällainen tiiviisti läpi, mutta tässä nyt tärkeää tietysti sitten miettiä ne, että millä perusteella se hinta siellä muodostuu, onko siellä joku aikaperusteinen hinta, onko siellä joku selkeä kiinteä hinta, vai onko siellä sitten jotain muita niin kuin muuttuvia perusteita sille hinnalle. Ja erityisesti, jos on joku selkeä kiinteä hinta, niin mitä se hinta sitten pitää sisällään ja mitä se ei pidä sisällään, niin tämä on myöskin tietenkin tärkeä osuus. Ja sitten jos siellä on jotakin lisätöitä, niin millä hinnoilla ja perusteilla sitten niitä lisätöitä laskutetaan ja esimerkiksi millaisella prosessilla on sitten lupa ryhtyä tekemään lisätöitä. Ja onko esimerkiksi jotakin sitten vaikka että jos asiakkaasta johtuvista syistä joudutaan tekemään ilta- tai viikonlopputöitä, niin onko siellä jotain korotuksia esimerkiksi sitten niihin liittyen. Mm. Sitten vielä, jos sillä on erilaisia erikseen tulevia kustannusmateriaalikorvauksia, niin ne on toki hyvä sinne merkitä. Ja sitten vielä hyvä huomioida, että miten sellaiset hinnankorotukset vaikuttaa hintaan, onko siellä jätetty esimerkiksi jotakin varaumia materiaalikuluista tai muista kuluista. Sitten hyvä huomioida vielä, että vaatiiko se työn suorittaminen matkustamista ja onko siellä esimerkiksi niitä matkakustannuksia sitten erikseen vielä huomioitu. No, sitten tässä on vielä myös listaus tämmöistä erilaisista kuluista. Tämän voi vaikka nyt sitten käydä läpi omassa tilanteessa, että onko muistanut. Tämä ei ole mikään myöskään nyt täydellinen lista, että paljon tietysti erilaisia kuluja, mitkä siihen omaan tekemiseen vaikuttaa, mutta hyvä vielä sitten pysähtyä ja katsoa, että on ikään kuin ne kaikki riittävästi omat kulut huomioinut. Tämä ei tarkoita nyt tietystikään sitä, että näissä selkeästi sillä suoraan asiakkaalta olevia laskutuseriä, niin kuin erilaiset esimerkiksi niin kuin sairauspoissaolot, mutta siinä niin kuin omassa ää, yrittäjyyden ikään kuin sitten semmoisessa
kokonaisuudessa, niin on hyvä ottaa huomioon sitten se, että se oma hinnoittelu kattaa myöskin sitten niitä katvealueita, kattaa esimerkiksi semmoisia sopimusneuvotteluja, mitä käydään asiakkaiden kanssa, jotka ei koskaan johdakaan sitten sopimuksiin. Eli siinä mielessä sitten se hinnoittelu on niin kuin kannattavalla tasolla ihan kokonaisuutena. Joo, no sitten voi olla vielä, joskus voi olla tämmöisiä tuottoperusteisia hinnoitteluja esimerkiksi erilaisissa yhteistyökuvioissa, missä esimerkiksi sitten sovitaankin siitä, että vaikka yhdessä toteutetaankin jotakin ja saadaan tuottoa, ja niin missä suhteessa se jaetaan, ja onko siellä sitten missä suhteessa myöskin osapuolet kattaa erilaisia kuluja, ja missä järjestyksessä sitten se saatu tuotto, niin jyvitetään sitten erilaisille kuluille ja eri osapuolten välille. Ja yleisenä tämmöisenä niin kuin muistisääntönä niin taas se, että jos tämmöistä niin kuin riskiä ottaa ja kattaa kuluja ja tekee esimerkiksi niin kuin, ilman erillistä korvausta sitten käyttää paljon omaa aikaa, niin tavallaan sitten se riski aina kasvaa ja silloin myöskin sitten se isomman riskin tulisi myöskin näkyä sitten isompana tuotto-odotuksena. No, maksuehdot on tietysti tärkeä ehto myöskin sopimuksissa, eli ottaa huomioon sitten se, että milloin esimerkiksi on oikeus laskuttaa sen sopimuksen perusteella ja kuinka pitkiä maksuaikoja asiakkaalle myönnetään. Valitettavasti näkee paljon sitä, että varsinkin isot asiakkaat vaatii ihan pieneltäkin toimittajilta aika välillä kohtuuttoman pitkiä maksuaikoja. Että tämä on sellainen, mihin kannattaa kiinnittää huomiota ja mikä sitten käytännössä tarkoittaa sitä, että se ikään kuin pitää hinnoitella sen, että jos on hirveän pitkä aika, mm, niin sen pitäisi myöskin sit näkyä siellä hinnoittelussa. Ja tietysti taas nyt sitten varsinkin tämän niin kuin työn suorittajan näkökulmasta, niin aina mitä etukäteen painotteisesti sen maksun saa, niin tietenkin sitä pienempi riski siitä, että joutuu sitten tai jääkin saamatta sitten se oma korvaus. Joo. Nyt ehkä noita muita en tuohon, toi vaan ehkä nyt sitten varsinkin niiden maksuviivästysten seuraamukset on hyvä huomioida, että onko siellä esimerkiksi just jotain käyttöoikeuksia, omistusoikeuksia, joissa voidaan sopia suoraan, että esimerkiksi joku käyttöoikeus lakkaa välittömästi, jos maksu on myöhässä, tai jos ei välittömästi, niin jossakin tietyssä ajassa, ja sitten jossakin vaiheessa voi olla just, että esimerkiksi sitten oikeudet ja velvollisuudet ovat ikään kuin tällä jäädytettyinä, jos maksua ei kuulu ja ikään kuin on oikeus sopimuksenkin perusteella sitten jättää tekemättä asioita, joista toinen ei ole pysynyt siinä sitten maksuaikataulussa. Ja sitten tietenkin loppukädessä purkuoikeus, jos maksua ei kuulu. No sitten tämmöiset tärkeät kohdat käydään tosiaan nyt tällainen edelleen hyvin tiiviisti. Käydään immateriaalioikeudet, salassapito ja kilpailukielto. No, tämä on iso kokonaisuus, nämä immateriaalioikeudet, mistä luennoin itsessään niin kuin aika paljonkin. Tässä kohtaa nyt ehkä voisi tällä yleisellä tasolla nyt vaan kiinnittää huomiota just sen, että onko siellä semmoista aineettoman omaisuuden erää, mikä sitten siinä sopimuksessa syntyy, tai onko kyse esimerkiksi siitä, että toinen saa hyödyntää vaikka toisen jotakin brändiä. Eli voi olla esimerkiksi siitä, että saa käyttää toisen tavaramerkkiä jossakin yhteydessä, niin silloinkin on kyse sitten immateriaalioikeudellisesta ainakin käyttöoikeuden myöntämisestä. Ja sitten ihan tyypillisesti siellä voi myöskin olla, että tehdään jotakin semmoista koodia, tehdään just jotakin brändi-ilmettä, laaditaan joku asiakirja, missä voi olla ihan niin, että asiakkaalle siirretään ihan näitä IP-oikeuksia. Tai sitten myönnetään näitä käyttöoikeuksia, ja onko ne käyttöoikeudet sitten yksinoikeudellisia, eli kukaan muu ei niitä saa hyödyntää kuin asiakas, vai onko ne sitten tämmöisiä ei-yksinoikeudellisia, jolloin niitä on sitten vaikka sitten tällä työntekijällä niin oikeus myös muillekin lisensoida. Mutta ei tässä yhteydessä nyt sitten käydä tätä tämän tarkemmin. Jos se oma työ on hyvin tämmöistä niin kuin aineetonta, niin sitten tämä kokonaisuus niin kannattaa kyllä tähän kannattaa kiinnittää huomiota. No, salassapitoehtoa tuossa vähän käsiteltiin jo ikään kuin, suhteessa siihen, että solmitaan ennen sopimusta. Tässä nyt voisi sanoa, että salassapito-kysymyksessä niin tärkeä on se, että se luottamuksellinen tieto määritellään ja määritellään tarpeeksi täsmällisesti. Että semmoinen, että ikään kuin ihan
aivan kaikki on luottamuksellista, niin se helposti vesittää sitten sitä, että jos kaikki on niin yhtä salassa pidettävää, niin sitten ainakin ne semmoiset ihan oikeasti ammattiliikesalaisuudet, voi ikään kuin vähän vesittyä sitten sillä, että itse suositan sitä semmoista aika selkeä rajasta määritelmää luottamuksellisen tiedon määrittelyn osalta. Joo, semmoinen, että se on niin kuin hyvin selkeästi esimerkiksi käyty läpi nämä tavat, miten sitten vaikka sitä luottamuksellista tietoa, niin millä ihan konkreettisilla tavoilla sitä käsitellään. Kilpailukielto, näitä näkee paljon elinkeinoharjoittajien välisissä sopimuksissa. Tässä on niin kuin hyvä huomioida se, että esimerkiksi just vaikka kun työsopimuslaissa on olemassa tämä oma kilpailukielto tai kilpailevan toiminnan kielto ja sitten myöskin kilpailukieltoehtoa koskeviin niin kuin, säännöksiin liittyviä ehkä niin kuin ennen kaikkea rajoitteita, mitkä tulee työsopimuslaista, niin elinkeinoharjoittajien välillä tämmöistä ei lähtökohtaisesti ole. No toki sitten se, että on hyvä huomioida se, että se oikeus siihen oma ammatti- ja elinkeinonharjoittamiseen säilyy. Ja tässä semmoisena ehkä semmoisen yleisvinkin, minkä tähän asiaan liittyen sanoisin, on se, ettei se liiallisesti rajoita sitä omaa tekemistä, että monesti semmoiset tietyt rajoitukset, niin niihin riittää se salassapitoehto, ja sitten, että jos ne on vaikka jotain, että ei saa sieltä nyt omaa asiakasta nyt sitten viedä tai muuta, niin niissä sitten se voi olla ihan ok, kun siellä on taas riittävän tarkasti määritelty nämä sisällöt. No sitten muutama sananen vielä virheestä, vastuusta ja vakuuksista, mitä sopimuksessa on tyypillisesti. Tietysti virheen osalta tärkeää se, että ihan ylipäätänsä mikä lasketaan virheeksi tai mikä lasketaan vaikka puutteelliseksi suoritukseksi tai esimerkiksi mikä on sitten semmoinen viivästys, mikä voidaan sitten katsoa jo ikään kuin just virheeksi rinnastettavaksi viivästykseksi. Ja mitä sitten, jos siellä vaikka on joku virhe, niin mitä tapahtuu? Niin tämä on yksi sellainen, mikä esimerkiksi sopimuksessa hyvä ottaa huomioon. Että onko esimerkiksi näin, että annetaan toiselle mahdollisuus korjata se tekemänsä virhe, ja vasta sitten on mahdollisuus esimerkiksi käyttää toista toimijaa sen virheen korjaamiseen. Onko siellä sitten jotakin korvauksia, mitä sen pohjalta saattaa joutua maksamaan sopimussakkohinnan alennusta? Onko siellä jotakin takuita annettu ja joskus sitten, että vaikka ihan vahingonkorvaus voi soveltua, jos on isosta virheestä kyse. Yes. No sitten myös tyypillisesti löytyy nämä vastuu- ja vastuurajoituskysymykset. Ehkä näistä vastuurajoituslausekkeista, niin siellä on tyypillisesti rajattu just tämä kokonaisvastuu, ehkä saatettu joku maksimisumma määrittää sinne, ja tyypillisesti myös jätetty sanottu näin, että ei korvata tämmöisiä epäsuoria tai välillisiä vahinkoja. Välittömät vahingot kyllä yleensä korvataan. Ja myöskin, jos on ikään kuin sit tahallaan tai tuottamuksella aiheutettu vahinko, niin silloin harvemmin sitten sitä vastuurajoitusta noudatetaan. No sitten välillä näkee tämmöisiä vakuuksia, eli tämmöinen niin kuin, warranties and representations englanniksi, näissä on niin kuin tyyppiesimerkkejä tämmöisiä, että on oikeus tehdä sopimus ja sitten sopimuksen kohdeksi vastaa jotakin vaatimuksia. Sitten jos siellä on jotain tämmöisiä, että esimerkiksi ei riko kenenkään kolmannen vaikka IP-oikeuksia, niin nämä on semmoisia, mihin on hyvä suhtautua aika kriittisesti. Ja erityisesti hyvä kiinnittää huomiota tähän, että millaisia seurauksia siellä on. Tämäkin tämmöinen ihan semmoinen ikään kuin hyvin okolta kuulostava, että täytyy vakuuttaa, että noudattaa kaikkia lakia, asetuksia ja viranomaismääräyksiä, niin voi itse asiassa olla aika kohtuuton ja varsinkin jos siellä on kovat sopimussakot, niin sit se on hyvä rajata siihen omaan toimintaan ja ikään kuin kohtuullisuuden rajoihin. No, sitten nostin vielä tämmöisen indemnity-lausekkeen. Tämä on semmoinen ehkä amerikkalaisesta oikeuskäytännöstä tuleva lauseke, jossa on hyvä huomioida se, että nämä voi olla niin kuin ikään kuin semmoisia, näitä kannattaa välttää, jos tämmöisiä näkee, niin sitten suosittelen ottaa siihen asiantuntijan yhteyttä. Näissä niin kuin käytännössä voi tarkoittaa nämä tämmöiset indemnity-lausekkeet sitä, että joutuu esimerkiksi, jos joku kolmas osapuoli tekee tämmöisen immateriaalioikeusloukkausväitteen, niin joutuu maksamaan esimerkiksi kaikki oikeudenkäyntikulut, mitä toiselle osapuolelle siihen liittyen aiheutuu.
Niin näihin voi liittyä niin valtavan isoja tämmöisiä korvausvastuita, että nämä kannattaa sitten asiantuntijan kanssa käydä läpi. Onko pakko, onko tarpeellista. Yleensä näistä päästään kyllä neuvotteluilla niin kuin kokonaan irti, ja sitten ikään kuin kun ruvetaan niin kuin näyttämään esimerkiksi, että mikä sen tämän vakuuden annon hinta on, niin yleensä siitä päästään. Mutta tosiaan tämä on niin kuin semmoinen, että jos näet tämmöisen indemnity-lausekkeen siellä sopimusta, tulee tosiaan sieltä amerikkalaisesta oikeuskäytännöstä, niin yleensä nämä englanninkielisissä sopimuksissa esittyy. No sitten tästä nyt vielä näistä sopimuksen päättymiseen ja päättämiseen liittyvistä asioista, niin tämä on vain tärkeää käydä läpi, ja niin kuin aikaisemmin viittasin siihen sopimuksen kohtuuttomuuteen, että siitä sopimuksesta tarvittaessa pääsee sitten eroon, ja miten ja millä tavalla ja millä aikataululla se sopimus voidaan päättää, ja onko siellä jotakin tämmöisiä automaattista päättymistä, kun työn suoritus on laadittu, ja onko toistaiseksi voimassa olevaa tai vaikka määräaikaisuutta sitten. Ja sitten myöskin se, että jos on ihan tämmöisiä purkua vaikuttavia, eli ihan saman tien sitten sopimus puretaan ilman irtisanomisaikaa, mitkä sellaiset tilanteet on, annetaanko jotain tiettyä aikaa korjata. Ja sitten vielä, mitä vaikutuksia sitten sillä päättymisellä on. No sitten ihan viimeisenä siellä sopimuksessa on yleensä tämmöiset vakioehdot, missä sitten on erinäisiä asioita sitten vielä määritelty. Puhutaan boilerplateista englanniksi näiden osalta. Mutta nyt kello tuleekin jo tasan, niin pikkasen tästä aikataulusta myöhässä, pahoittelut siitä, mutta nyt olisi sitten tosiaan niin Täällä on mahdollisuus esittää kysymyksiä. chatissa on Yes. tosi hyviä kysymyksiä. No niin, hyvä. Niin katsotaanpas, miten mä saan vielä pääsen tuosta itse sinne chatin äärelle. Sä voit tietysti vaikka, jos No sä siitä ensimmäinen kysymys on, että mistä löydän konsulttitoimintaan sopivat sopimusehdot tai valmiita sopimuspohjia? Ja täällä oli Joo. muutakin oli semmoinen niin kuin noita linkkejä tuommoisia, niitä varmaan voit lisätä siihen materiaaliin, mikä menee jakoon. Joo, kyllä. Joo. Tosiaan, niin kuin mä sanoinkin, niin esimerkiksi se KSE, konsultti- ja suunnittelutoiminnan yleiset sopimusehdot, 2013 on se versio, mikä siitä on olemassa, sitä suosittelen, se on erittäin hyvä ja tosiaan paljon käytetty. Se löytyy tuolta, mä voin laittaa vaikka sitten tuohon ihan sen linkinkin, löytyy tuolta RT-kortiston kautta, ja siihen tosiaan semmoinen lisenssi, pitää muutaman kympin lisenssi ostaa, niin sit sitä saa käyttää ja hyödyntää. Sitten täällä on seuraavat säännöt, että voidaan käyttää esimerkiksi lain muuttuessa aiempaa lakia ja sen takia kirjata se sopimuksen. Missä tilanteessa tämä on mahdollista, eikä kumminkin mennä voimassa olevan lainsäädännön mukaan? Että. Mm. Niin, siis tällä tarkoitin just sitä, että jos haluaa ikään kuin kirjata sellaisia asioita sinne sopimukseen, mitkä ikään kuin on jo laissa, ja ikään kuin vähän niin kuin toistaa niitä asioita, niin tai se, että mikä merkitys sillä on, niin jos se laki muuttuisi, se jäisi ikään kuin sitten sopimukseen kuitenkin voimaan. Eli jos kyse ei ole niin kuin tämmöisestä pakottavasta laista, ja niitä kuitenkin sitten niin kuin on se aika pieni osa laeista on tämmöistä pakottavaa lainsäädäntöä, niin jos se on sinne sopimukseen kirjattu joku seikka, niin se jää sitten ikään kuin sopimusehtona voimaan, ja ikään kuin se tahdonvaltainen lainsäädäntö on siellä aika viimesijaisena sitten siellä esimerkiksi tulkintajärjestyksessä, niin se tarkoittaa sitä, mutta sitten jos siellä on jätetty, että heitän nyt tässä ihan esimerkkinä, että jos ei vaikka siitä ylivoimaisesta esteestä, tästä niin kuin force majorista ole mitään mainintaa sopimuksessa, niin sitten mennään lain mukaan. Jos siihen tulisikin nyt sitten, niin kuin muutettaisiin sitä, että milloin katsotaan, että on ylivoimainen este olemassa ja mitkä sen seuraukset on, niin sitten se automaattisesti muuttaisi ikään kuin siihen sopimukseenkin sen ylivoimaisen esteen määritelmän ja niin kuin, vaikutukset. Jos se on kirjattu, vaikka se olisi ikään kuin ihan suoraan sieltä laista kirjattu, niin sitten se jäisi sopimusehtona voimaan. Toivottavasti tämä vähän selvensi seikkaa. Sitten on pyytö tai toive immateriaalioikeuksista oma webinaari. Se on Joo, se varmasti on kyllä. ihan webinaarin arvoinen. Ja Joo, ja se on itselle semmoinen ehkä just
kaikkein tutuin ja eniten, mitä itse kyllä, niin ihan mielelläni siitä aiheesta kyllä sitten luennoin. Ja ainakin just meiltä löytyy jonkun verran kyllä materiaalia ja esimerkiksi tallenteita ihan Ornamo vaikka tuolta YouTube-kanavalta, löytyy ihan kaikille avoimia immateriaalioikeusaiheisia aiheesta materiaalia nyt jo, jos niin tämä aihepiiri kiinnostaa. Mutta lisätään koulutuskalenteri. Joo, kyllä. Sitten olisi kysymys tai siis kommentti. Kiinnostaa periaatetasolla alihankintasuhteen oletus, kun iso Oy ostaa pieneltä Oyltä versus yritys ostaa yritykseltä koosta riippumatta. Siis tunnistetaanko laki koko eron alihankinnan perusteeksi? Joo, no niin kuin se lähtökohta on taas se, että esimerkiksi elinkeinonharjoittajien välillä ää, osapuolet ovat niin kuin ikään kuin yhtä äm, oikeustoimikelpoisia ja ikään kuin sitten sillain samat periaatteet pätee ihan niin kuin elinkeinonharjoittajan kuin elinkeinonharjoittaja. Se on sitten ainoastaan oikeastaan se kohtuullistamiskohta, missä näitä tulee. Toki nyt sitten kyllä ehkä sitten varsinkin EU-lainsäädännön kautta nyt jonkinnäköisesti tulee semmoisia tiettyjä kollektiivimahdollisuuksia sallitaan, mitä esimerkiksi isojen yritysten kanssa ei sallittaisi, että esimerkiksi kilpailulainsäädäntö ei katsota niin tiukasti sovellettavaksi, jos on kyse tämmöistä pienten yritysten ää, sitten vaikka yhteisneuvottelusta. Mutta että kyllä se perussääntö siellä on se, että elinkeinoharjoittaja on elinkeinoharjoittaja, on se sitten yhden hengen yritys tai valtava korporaatio. Ja se voi välillä niin kuin johtaakin sillä aika haastaviin tilanteisiin ja just niin kuin se kansi kyllä Kähkösen Jukka, huomioida terve. sitten niissä omissa. Sieltä kuuluu Jukka Onko The, sinulla Hakola. the Jukalla Olli. kysymys? Onko sinulla Joo. Jukalla kysymys vai mikki muuten auki? Ilmeisesti ei ollut meille kysymys. No, nyt Joo. hävisikin, joo. No sitten on tämmöinen Joo. kuluttajakaupan kysymys, että iäkäs pariskunta on tilannut Elisalta valokuituliittymiä, kaapeli-TV, mutta ei nettiä, jolle ei ole tarvetta. Ja sitten siellä on soitettu ja myyty tai niin kuin vahvistettu tilaus 300 megan netistä. Ja kun soiton saaja ei ymmärrä tekniikkaa, niin kysymys sopimuksen pitävyys, kun toinen edes ymmärrä, mitä hänelle vastoin alkuperäistä puhelinsopimusneuvottelua on seuraavassa puolussa tilattu. Pääseekö tuommoisesta pakkomyynnistä irti? No lähtökohtaisesti kuluttaja onneksi sitten kuluttaja-asemassa olevaa suojaa kuluttajasuojalaki ja melkein aina on tämä niin kuin mahdollisuus peruuttaa tekemänsä sopimus, jos ei ole kyse tämmöisestä niin kuin räätälöidystä tuotteesta, mikä tuossa nyt ei ainakaan niin kuulosta olevan. Niin, että jos siinä nyt vielä sitten pystyy sen ajan puitteissa sen sopimuksen peruuttamaan, niin se kannattaa ainakin ensimmäiseksi katsoa. Toki sitten just, että jos tulee tämmöisessä kuluttaja-asemassa itselle sitten joku riitatilanne, että se ei niin kuin onnistu neuvotteluin sen palveluntarjoajan kanssa, niin sitten kannattaa olla suoraan ihan yhteydessä kuluttajariitalautakuntaan, että he käsittelee sitten sitä puolta. Mutta siinä mielessä on niin kuin paremmassa asemassa sitten just kuluttajana, koska siellä on se kuluttajasuojalaki, joka ikään kuin tunnistaa tämän heikommassa asemassa olevan kuluttajan ja suojaa häntä, mutta tosiaan sitten semmoista vastaavanlaista niin kuin elinkeinoharjoittajan välillä ei ole olemassa. Sitten ainoastaan se kohtuullistamispykälä siellä, mikä on kuitenkin sitä aika haastava käytännössä saada toteutettua. Mutta tässä tämmöisessä kuluttajatilanteessa niin kannattaa tietysti olla sinne suoraan yhteydessä sinne palveluntarjoajaan, jos ei se sitä kautta lähde sitten avautumaan sieltä se tilanne, niin sitten kuluttajariitalautakuntaan kannattaa olla Joo, yhteyksissä. Katri olikin laittanut 2 tosi hyvää KKV-linkkiä tänne chattiin. Että. No niin, joo. Olisiko ihan livenä kysymyksiä vielä? Ei nyt kuulu olevan. Tässä oli kaikki chatista. Laitan tässä samalla vielä nyt noin
kaivan tuolta ton noi KSC ehdot, niin mä saisin ne sitten samalla tonne. Mm. Näytti olevan nyt, olisiko tuommoinen 41,80 näyttäisi olevan toi lisenssihinta. Sekin on nyt noussut, että se oli jotakin paria 30 nyt vielä jotakin vuosia Mulla sitten. olisi Mutta yksi kysymys, joo, joo, jos nyt kuuluu, kun ollaan vähän napit puhelimessa sekaisin. kuuluu hyvin. Joo, Noista salassapitosopimuksista, niitähän tehdään nykyään paljon, mutta mä oon sitä miettinyt, että kuinka tarpeellinen se lopulta on, kun on tässä nyt kuitenkin neuvotteluosapuolella lojaliteettivelvoitteet sun muut, että toi ei tässä nyt kuitenkaan saa niin kuin alkaa toisen osapuolen niin kuin esittämiä asioita julkisesti laulaa niin kuin missään joo. tapauksessa. Joo, just näin. No, sanotaan, että siinä on niin kuin tietysti aina se tapauskohtainen arviointi, mikä tietenkin vaikuttaa. Se on ehkä ennen kaikkea, mä sanoisin, että esimerkiksi että jos on hyvin semmoinen niin kuin ideointipainotteinen se oma tekeminen, että siinä on no se ehkä nyt näkyy just esimerkiksi tuolla vaikka sitten erityyppisissä muotoilun tehtävissä, missä se ideointivaihe on aika isossa ja tärkeässä osassa, kun sitten taas esimerkiksi just immateriaalioikeudellisen lainsäädännön näkökulmasta, niin ne ideat hyvin harvoin saa niin kuin sellaisenaan mitään suojaa, jolloin sitten jos se toinen lähtisi vaikka viemään jotakin ideaa eteenpäin, niin siihen voi olla todella haastavaa sitten puuttuu. Että sitten ikään kuin salassapitosopimus nyt sitten edes luo sen semmoisen sopimuksellisen suhteen siihen, että on selkeästi todennettu se, että toinen tuo siihen ideoita ja sitten siellä yleensä on se sopimussakko sitten, jos sitä velvoitetta niin kuin olla hyödyntämättä sit niitä ideoita tai ilmaisematta niitä muille, niin jos toinen osapuoli sitä rikkoo. Ja toinen on sitten se, että jos siellä niin kuin jotain hyvin arkaluontoista omaa yritykseen liittyvää tietoa jakaa sille toiselle, niin sanotaan nyt näin, että se ainakin sitten se, että jos siellä on semmoinen selkeä raaminen sopimussakko, niin se nyt yleensä sitten ää, jonkun verran sit helpottaa sitä tilannetta, jos jotakin käy, ja ainakin toimii sitten semmoisena niin kuin, selkeämpänä pelotteena sitten, että siellä on niin kuin sen salassapitosopimuksen myötä määritelty toi sopimussakko. No sitten vielä toinen, mikä siinä on hyvä huomioida, on se, että just taas sitten niin näiden immateriaalioikeuksien näkökulmasta, niin on esimerkiksi teollisoikeuksissa monessa, vaikka patentissa, hyödyllisyysmallissa ja tietyllä tavalla mallioikeudessakin niin on tämmöinen uutuusvaatimus, eli rekisteröinnin edellytyksenä on uutuus, eli se ei saa olla julkaistu missään muodossa, ja tämmöinen esimerkiksi salassapitosopimuksen alla näyttäminen potentiaaliselle sopimuskumppanille, niin sitä ei lasketa julkaisuksi, mutta esimerkiksi näyttäminen potentiaalisille asiakkaille ilman sitä salassapitosopimusta, niin voidaankin katsoa sitten jo julkaisuksi. Niin se vaikuttaa myös sit siihen. Okei, joo, ja tietysti teollisuudessahan on hyvin niin kuin tyypillistä, että jaetaan noita piirustuksia tarjousvaiheessa. Ne tarjosta on täysin mahdotonta antaa, jos ei ole jotain niin kuin osviittaa valmistettavasta kappaleesta. Mutta harvemmin Joo, niissä salassapitosopimuksia tehdään, että yleensä ne on noin isot konsernit, mitkä niitä sitten vaatii, joo, mutta sanotaan joo. PK-sektorilla on hyvin harvinaista. Joo, no sanotaan, että meillä se ainakin nyt näkyy niin kuin muotoiluiden kanssa niin, että meilläkin kun on noita perussopimuspohjia, niin meilläkin on siellä kaksi erilaista salassapitopohjaa. Toinen on sellainen niin kuin ikään kuin hyvin lyhyt ja yksinkertainen yhden sivun, mikä on tarkoitettu just sit siihen, kun vaikka näytät jotakin niin kuin portfoliosisältöä, ja kyllä niitä niin kuin ihan yllättävän hyvin sit kyllä niin kuin isotkin asiakkaat suostuu allekirjoittamaan, ja kun se on yleensä just, että siinä on tietyllä tavalla se asiakkaankin etu, varsinkin jos sitä on tarkoitus lähteä viemään sit eteenpäin, että se ikään kuin osoittaa, että tämä toimija myöskin itse pitää huolta siitä, että ne on luottamuksellisia, ja niitä ei ole ikään kuin sit vaikka jo valmiiksi julkaistu missään. Ja sitten semmoinen nyt vähintään, mitä voi tehdä nyt, tietysti aina välillä voi sitten kyseenalaistaa
paljonko sillä nyt sitten on merkitystä, jos ei mistään muusta ole sovittu, mutta toki se, että vaikka laittaa semmoisen jonkin ihan kirjoituksen tai vesileiman, että kyseessä on luottamuksellinen dokumentti, niin kyllä silläkin niin kuin kuitenkin sitten jonkinnäköistä merkitystä on. Joo, selvä. Kiitos vastauksesta. Kiitos. Täällä oli vielä kaksi, tai itse asiassa kaksi jatkokoulutusaihetta. Eli Joo, kiinnostava jatko olisi myös pienen suomalaisyrityksen sopimukset isojen kansainvälisten kanssa, kun markkinat ovat täysin erikokoiset ja laatuiset. joo, Ja kyllä. sitten indemnifikaatioita on tullut vastaan, niistäkin olisi kiinnostava webinaari. Joo, joo, se on kyllä myös just ihan semmoinen oma aihekokonaisuutensa, mikä vaatisi sit enemmän aikaa, että siihen pääsis Mutta mun mielestä hyvät ehdotukset kyllä jatkotoimiksi, niin otetaan nämä korvan taakse Akyssä. Hei, kiitos mun puolesta. Luulen, että tässä kohtaa nyt sitten ollaan melkein varttia yliajalla, niin lopetellaan. Suuret kiitokset ja oikein hyvä webinaari taas kerran. Että. Kiitos. Kiitos myös kaikille osallistujille. Kiva, että oli näin hyvin paikalla ihmisiä. Yes, mukavat illanjatkot kaikille.